Mä oon Eeva Tarkio, toinen kauppiaista tässä huone-etrumpuodissa, joka sijaitsee täällä Kirkkonummen vanhalla rautatieasemalla. Tämähän on jo yli 100-vuotias rakennus. Tämä tila on tässä asemarakennuksessa ihan täällä päädyssä oleva pieni 20 neliön huone, josta sitten tämä kauppakin sai nimensä, kun tämä on vain yksi pieni huone. Meillä on tässä puodissa sisustustavaraa, viherkasveja, koruja, kosmetiikkaa. Sitten me myydään paljon keramiikkaa. Meillä on kirkkonummelainen Ritva Salmi edustettuna. Monet tekevät kyllä tänne ihan retkiä, koska mehän ollaan tässä junaradan vieressä, niin on helppo tulla junalla kanssa.